Mä nyt kuvaan. Terve kaikki! Kuuluuks mun äänet? Ei, en mä kuule mitään. Help-paketti tuol maan alla. Okay. Onks se tos? En, se oli kana. Shark-kana. Kanaksis. Kanaksi. Mm. Se haluu kanaksi. Kun täällä oli noobiks, niin täällä on kanakski. Hehe. Moi Joni. Moi. Mitä? Tai ammu sun hedu. Miten sä pystyt sniputtaa vinos? Mä tiiä. Netti problema vähän. Mulla on sentään vihreä pingi. Onks mulla? Laura! Et oo mun kakoneella. Miks mun pingi heittää koko ajan näin? Moro Joni. Moi. Mulla vaan vähän lakaa. Mulla kaijaa mukavas tää. Mitä mä ammuin selvästi sua ennen? Kui musta tuntuu, et mun hosti vaan lakaa. Ne. Se ei oo meidän vika! Sä voisit hostata tai jotain. Puhelun. No niin, puhelunkin, mut siis voi ihan aasenkin hostata. Miten? Se vie multkin nettiin. Se vie pelaajien määrän nettiin. Mä niinku... no ei siitä paljon puhuta. Surinaa osa... Meinasin skuiskoupata. Nyt pyörii ihan hyvin. Mitä? Mitä mä tykitän suhun lippaalliseen eikä yksikään osu? Pysy nyt paikallaan! Äläkä ammu mua. Sä oot julma. Mulla on ihan ok statit vielä onneksi. Mua. You can't lie prone here. Well, fuck. Kuuliks sä? En. Mitä mun piti kuulla? Ei, kun mitä mulla sulkeutuu AC. Okei. Okay. Hei! Ai. En mä osaa hekatella pelata, koska sille ei voi rämpyttää. Ok. Nyt joku muu on hosti ilmeisesti. Se on toi kanaksis. Kanaksi? Hedu! Ooooo! Ihan surkee. Vähän lagii, mut ei se mitään. Joni manöi, Henkka manöi. Ai sä olit siinä! En mä oo siellä. Ei, kun toi vihollinen oli siinä nenä edessä. Missä on mun throw up lä? Siis mä en pysty heittää granuun. Mä en pysty heittää mun granuun. Parkour Joni iskee. Jons kukkuu iskee. Tossa puukkomatsissa on kiva parkourata. Mä hypin niitten päiden päällä. Okei. Mikä hyvä se numero oli? Panna tapi. 36. Höh, täynnä. Eihän oo. Eiku jaa voisi olla muuten niistä off-playereista. Täällä ei oo melkein ketään pelaamassa. Minä no siis... Sen? Siellä on vaan 4. Tai 2 ja 2. Niin täällä on 3 pelaajaa pelaamassa. 1 AK. Nyt tuli. Ei mut siis näkyy playerlistillä. Loppuuks se kohta? Ei. Sä itse laitat tähän 20 minuuttia. Tehdäks uus? Joo. Tää on muutenkin lagi. Kannattais toi... poistaa... toi frapsi tuolta päältä, kun mä en näköjään pystynyt kuvaan. Okei. Kuvaaks sä nyt vaan jo? Kuvaan.
Mä oon pro-sniperi, mä oon pro-sniperi, mä oon pro-sniperi. Molemmin Jat. Punaiset ping. Molemmin punaiset ping. Tästä tulee kivaa! Mitä? Kun on niin hyvät pingit meillä molemmilla. Kerrankin punat. Haha! Ei! Se oli hetken keltaisella. Where are you there? I saw you. Now where are you? Nä! Tylsä. Ehkä nähdäks kohti jossain. Missä? Hassus paikas. Hei, mitä? Ninja-lenkka iskee. Kiva pingi! Kiva pingi! Yritin skuiskaupata. Sulla on keltanen sentään. Oi, mulki on keltanen. Sulla tiimikaverilla on... Eiku mun tiimikaverilla on vihreä. Mulla on vihreä. Eikä oo, sulla on keltanen. Ja silläkin on keltanen. Kui musta tuntuu, että ACS voi olla joku vika. Silloin se aina on meidän vika, jos se netti toimi. Oho, nyt lakaa ihan mukavasti. Mitä? Mä ammuin sua vaikka kuinka monta kertaa olkapäähän. Joo, osuus. Mutta ei kuvallu. Osuus, mutta ei upponu. Tuu tappaa tää. No mä yritin, mut sillä on rynkky. Se ei oo reilu. Oi, miksi mun pitää mua ampua? Ei jumaa kautta jo niin. Kun sitä yks kiusaa mua, se ei anna mun spavnata. Oi! Oi! Mä selvi... Ei. Mut just uutat. Niin Joni, tuuks tervehti mun tänne pitkällä kuilulla? Ei, tuu Aalle. Kyllä sä muistat, missä A on. En muista! Eikö jää iso rinki. Joo, iso rinkula. Niin, tuu katto muut aset. Okei. Okay. Mut et sit ammus mua sillä. En. Äli jumak, kato. Sä olit ampumas mut. Tapas sä sen ensin, noi, hieno. Niin, kato. Lol. Mä lusin sun asees. Tarkaks ykkönen. Mä nyt esittelen tän aseen. Ampuu hyvin nopea sarja, on aika tarkka ja hieno reloadi. Ja granaatti, joka oli oma. Ja P90. On kyllä kovempi sarja. Moi! Erittäin helppo tappaa. Se on hyvä lähitaistelu. Dragunos SVD. Jaa, toi yks heitti sen itselleen. Mä näen sun hedus. Etkö näe? Näin sun kaverinkin hedus. Vähän lähempääkin. Mitä sä ammut mus nipulla heduun? Niin, ja no-scope. No-scope. Wow. Ei sun kaveri ampuu mut. Hei, mennä tunnelille, B:lle. Venä. Okei, B:lle. Siellä on yksi mun äijä. Niin, ja yksi mun äijä oli kans. Tänne vähän nyt tulee liikaa jo porukkaa. Niin, ja sitten ei voi kikata, kun on pelissä. Oo, näin, mikä? Us. Minä. Joo, joo, hei, kiva tarkkuus. Kenellä? Sulla, kiva aimbotti, kun sä noin kaukaa osuit. Miten niin kaukaa? Joo, sä olit teidän spavnissa. En ollu. Joku toinen ampui meidän spavnissa. Mä tulin sun takaa tavallaan. Jaa. Tarkista vaikka videot. Okei. Okay. Yks toinen ampui nipul spavnista. Joo, tekin. No niin, Aalle sit. Eli ykköstunnelille. Varot, nyt tulee jotain vähän jytkyä sit sinne päin. Eikä mitään vähän. Onks sulla jytky? Oho, se tappoi itten sillä. Aa. Joni, tuu taaksepäin vähän. Niin? No ei enää. Jaha. Where are you, my friend?
Kyrrru. Flashbang. I wanna kill everybody in the world, enkä oo siellä enää, mä oon teidän mökissä. Meidän mökissä? Nee. Mä oon sen joka ampuu meit mun teidän spavnista. Ja mun to toisenkin. Mitä sä meidän mökistä et? Pelleilen. Sä meidän mökissä. Ne ampuu tyyppejä takapäin! En mekkään. Et sä meidän mökissä oo. Kuolin just. Niin. Jos spawnin siihen, etkä sä ollu missään. Mä tuun keskeltä. Okei, vedetään pelkkä keskellä, niin. Sä olit saa, mä katsoin, että sä olit se trosko taas. Joku tapa. No scope. No scope! Ja heitin itteni flashbangilla. Niin mäkin sua. Eikä! Ai nyt toi... Häh! Ai jaa, katotaanko? Katota vaan. Ei! Jos et ois liikkunu. Voi ei jumaa kautta, mä puukotin 2 kertaa ohi. No niin, sä ja sun tiimikaveri sodattaa tuo. Häh? Mä flashbangesin teitä. Muhun et osunu flashbangilla. Mihin sä menit? Mulla on M4A1 customi. Tooooo. Mulla on sun asees. Nytte, mä ammun sua sillä. Tartsoon! Oi, pistoli tappo. Jaha. Mulki lakas. Mä antanut mun vaihtaa asetta. Mulla lakas ihan kivasti äsken. Niin mullake. Ei! Kuipalilla. Kato, kyllä tappaa hedust yhdestä. Ei mä tykittänyt sun kun sarjaan. Mihin sä lähit? Huitsiin. Sä oot saanut damakea musta ja sä kuolit mun kaverilla. Joo. Itse asiassa sain aika paljon damakea susta. Mulla jäi 10 helaa. Tai jotain. Mm, puukotin sua käsiin varteen. Oh. Laku, älä tuu nyt. Hää! Hei, toi on reilu! Mä olin päästämässä lakuun sisälle. Mua ei pelota. Hakkaa sut. No tuu tänne, hakkaa tänne sillalle. Okei. Okay. Mä otan sua tää sillalla. Joo, ota vaan. Mä oon vähän kato hidas, mä tuun kyllä. Niin mistä sä tuut? Mä osun pistoolilla! Sun tiimikaverit ei nähny mua. Okei. Okay. On se vieläkin siinä. Voi jumakautta, miksi tää... Mikä tätä servu vaivaa? En tiedä. Sä tota damakee musta ja mä en pysty mennä kyykkyyn ja mä oon tässä sun edessä. Ei mä pysty liikkumaan sun ruumiistukki... Ei ku jaa. Mä porasin suhun koko ajan ja sä et nähny mua ja... Sä näiks sä mut koko ajan? En! Ja sit mä vaihtaa sun päälle ja sä kuolet. Häh? Mä ammuin sua koko ajan siis seisovalta ja sä jätti, et mä oon sun naama edessä. Etkä ollu, kun sä makasit siinä maassa pistoli. Jossa ei huitsin ne varassa ja... Okei, okay, sen servut on vähän broken. Tänä. Mitä? Ai sä skouppasit? Joo, nyt mä skouppasin. Joo. Miksen? Mä tiedän. Niin! 3 killstreak. Satana, se kauaa sulla pysyy. Missä sä nyt oot? Moi. Oi! Mä menin squishscopeen. Oh. Joo,
Ja hei, mä ammuin taas 3-luotiaa suhu pistolilla. AC-servut, oisko mitään? Jos niitä vois vähän parantaa. No eikö ne on huonontunut? Niin, mutta jos niitä vois vähän parantaa. Niin, no huono. Oi! Oi! Mä edin squiscope ja pistoli hoidin loput. Okei. Okay. Squiscope, opettele puhumaan. Squiscope! Oi jumaa kautta pommineekerit. Pommineekerit? Mm. Okei. Okay. Nyt lähti Drakuno vielä. Nyt tulee ruumi. Ei oo reilua! Melkein tapoin. Vierestä! Ei kun siis sen vierestä, jota mä yritän tähän. Noni! Mitä? Missä sä oot? Sillalla olin. Oi, Red Tiger. Mä sain Red Tigerin. Tuu näyttää! En. Sit loppu nyt padit. Se on sun tiimis. Sä ja... Kenellä on se? Tuolla. What? Joo. EI! No kakka mä vihaan tätä peliä. Ihan sais se. Sä vedit snipulla. Joo. Totta kai mä vedän snipulla aina. Koska snipu on best. Sniper är best. Voi miten toi huomas mut. Kiitos. Ääh, toi Drakun vie ihan surkee. Et saa kauaa pitää. Ehe! Ennä! Okei. Mä sniputan joku ampumut takaa, ei kun puukottaa, ei kun mitään raiskaa kummiskin. Niin on reilu peli, kaikki on homoja. Mhm. Haa! Siinä se oli! Mä oon parempi sniputtaa kuin sä! Aa, okei. Okay. Tuu suudelle ja kattoo. En mä enää pysty samaa tekemään. Hei, mihin sä nyt lähit? Nössö. Mä kuvaan. Häh? Mun äitille. Joo. Tutko? En oo menos! Noniin. Vedän squiscope. Missä vedät squiscope? No tuu alta. Joo, okei. Okay. Mä oon yllätyspiilos. Surprise butsex. Nopee ennen kuin tiimin kaveri tulee. Okei, joo. Jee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 e
kohtaa. Ja sä juoksit munkin ohi. Niin mä tiedän. Orioni. Sä oot ilkeä ihminen. Mä en osaa quickscopata. Ja heitän itseäni flashbangilla. Seems like it. Miks tää ei... Tappuu! Vähän lakas. No vähän. Ei kuollu, ei kuollu, ei kuollu, Oi, me voitettiin.